Eilen maanantaina pidettiin iltatalkoot maanmittauslaitoksen porukan kanssa täällä Mätäjoella Talissa. Tässä on vanha kutusoraikko, se on ollut erittäin suosittu emotaimenten keskuudessa ja ne oli kaivannut soran kaiken pois tuolta virtapaikan yläpäästä. Se sora oli siirtynyt alavirtaan. Tonne me lisättiin uutta soraa. Ja täällä alavirran puolella sora oli kertynyt kummuksi tuohon koskikynnykseen. Siitä me levitettiin sitä takaisin tänne ylävirtaan päin. Tuolla näkyy hiekkaa soran seassa. Se on haitallista. Se saattaa tukkia noiden taimenten kutupesät talven aikana ja mäti kuolee. Se meidän täytyy vielä tämän viikon aikana huuhtoa pois. Taimenet tulee tänne jo 3 viikon päästä kutupuuhiin.